Jaskon! Niin se kai Jaskon! Mitä ihmettä, Jasko? Sitä ihmettä. Mä yritän nukkua täällä. Oh, hiljaa! Häh? Kuka nää on? Minä oon Jeppe. Mun nimi on Pena. Ja mä oon Jaska. Ei. Haluatko nähdä jotakin? Ei, mun siitti on ihan ruosteessa. Rapien. Ja mun... Vielä Jepen vuoro. Ruoka-aika! Mitä se toi meille? Niinpä, en tiedä. Käyvä katto! Tää on jotain juotavaa. Niin on. Hää, virkistipäs. Miksi Jaska heittäis meidät vankilaan ja taikois? Niinpä. Mistäkään tää vois johtuu? Tiedätkö kukaan pakla? Se on mun arkkivihollinen. Oiskohan Pablo on voinut kirjoita Jaskan? Oh, niinpä! Miten sä oot ovea auki? No, se sattuu olevaa auki. Oi voi, mä oon aina auki. Eiku niin, mun piti kysyä tätä. Mitäköhän mun piti kysyä? Oh, siitä Pablon kirouksesta. Onks Pablo kirannut sut? Jäin kiinni! Ai niin! Mä voin taikoille takaskin! Me kadotaan! Me jouduttiin takas tänne! Niinpä! Haluatteko seuraa? Ei, kyllä mä sen haluan takas. No niin, tuonne se meni. Hauskaa loppuelämää. Mitenköhän me päästään pois täältä? Mitä mieltä sä oot, Jeppe? Olisikohan tästä avaimeksi? No kokeile. Nyt mä kokeilen tätä. Se ei toiminut. Tyhmä kapistus. Jeppe, toi ovi pitäisi saada auki jollakin kovalla paineella. Mistä me sellainen kova paine löydetään? Ehkä tästä. Kokeillaan. Mä oon vähän epävarma tästä. Koska mistä me voidaan heti tietää, että tää onnistuu? Niinpä, meidän pitää löytää siihen kova ammus. Tiettynä. Keksin. Mitä sä keksit? Noin mehupurkit. Mitä niistä? Mä keksin keinon, miten ne voi auttaa meitä. Jeppe, käy etsiä toinen tämmönen hyvä ase. Mä löysin sen. Hyvä, nyt aletaan rakentamaan.
Jes. Mun suunnitelma toimi. Niinpä. Eikö en lähetä täältä pois? Joo, lähetään vaan. Ha, jäät pieni. Mihin se hävisi tosta? Niinpä. Ha. Takaisin. Ei. Niinpä. Oh, mä oon huono. Ah, moi Pena. Moi, kuka sä oot? Niinpä. Miksi mä sanoin niinpä? Mähän piti sanoa, että mä oon Jeppe. Aa, mä kuulin sun nimen. Onks sä Jeppe? Niinpä. Oot se normaali Jaska. No mikä muukaan? Ei mitään. Tämä video oli tässä. Niinpä.